Kuvittele hetki, että makaat yöllä sängyssäsi silmät kiinni, hengitys rauhallisena ja täysin tietämättömänä siinä, että samaan aikaan huonestosi ulkopuolella rönnyää jokin, joka haluaa sisälle tahtomattasi, tietämättäsi ja pahat mielessä. Ei, en tarkoita raadonia enkä matkapuhelinten vaaratonta säteilyä, vaan jotain paljon vaarallisempaa ja todellisempaa uhkaa, muukalaisia avaruudesta. Tiesitkö, että suurin osa ei-toivotuista muukalaisten huoneistoihin tunkeutumisesta tapahtuu seinäpintojen lävitse osmoottisesti tunkeutumalla? Muukalaismolekyylit värähtelevät, etsivät heikkoa kohtaa ja alkavat osmoottisesti tunkeutua suoraan betonin, kipsilevyn ja tapetin läpi. Ilman ääntä, ilman lupaa ja ennen kaikkea ilman, että olet asiasta tietoinen. Mutta ei hätää, minulla on nyt ratkaisu tähän ongelmaan, josta ei puhuta uutisissa. ET-blokku. ET-blokku on täysin ainutlaatuinen, seinälle käsin levitettävä alumiinifoliopohjainen makropinnoite, joka muodostaa huoneestoosi näkymättömän, mutta äärimmäisen tehokkaan suojakerroksen ja estää muukalaismolekyylien osmoottisen ei-toivotun tunkeutumisen juuri silloin, kun olet herkimmesi. Tämä hämmästyttävän tehokas manuaalisesti levitettävä makropinnoite sopii kaikille seinäpinnoille, oli ne sitten tapitoitu, maalattu, lakattu tai jätetty paljalle pinnalle. Oli seinärakenne sitten puuta, kipsilevyä, lastulevyä, kiveä tai tiiltä. Asennat ET-blokun itse helposti mukana tulevalla manuaalisella applikaattorilla hallitusti ja pintaa vaurioittamatta ja samalla aktivoit sen jatkuvasti toimimaan sähköttömän ja täysin huomaamattoman suojausmekanismin, joka toimii koko yön joka yö ilman, että muukalaiset edes ymmärtävät, miksi eteneminen pysähtyi. Tilaa nyt ennen kuin seuraava yö alkaa.